Jaaha, terve taas. Tuossa on kello rupee olleen 2. Ollaan tässä herra Nestorin kanssa ollaan. Ollaan vähän sikalla kierroksella, käytiin tuossa kattoo kaikki kunnossa. Oliko Nestori kaikki kunnossa? Saanko mä sen? No ei, kun mä voin kuvata. Se oli kiva. Niin. Se oli possuja ja kaiken noista ja sit siellä oli jonkun auto tai sitten... Nyt on paha. Joo, tosiaan niin katsottiin ja vähän säädeltiin ilmastointeja ja sen semmoista ei hiukan ohjeistettiin ja kaiken näköistä semmoista pientä hoitotoimenpiteitä. Ja tultiin nyt kattoon tässä näin sitten miltä näyttää syysviljat. Käydäänkö kattoon näistä hiukan syysviljoja? Joo. Ollaan ihan kohta perillä tuossa noin. Ja... No niin, tossahan ne on. Se on tuossa raivion vieressä. Ja poiketaan siinä vähän kattomassa ja sit pitäis vähän siinä kattoo noita, että miltä noin näyttää noin. Siirretään vähän raktoreita sinne pihansa ja sen semmoista, niin eiköhän siinä yksi video ole. Eiks on Nestori? Joo. Saanko mä nyt? Sä kuvaa koko ajan. Osoita mua. Eipä siellä juuri mitään vielä tapahtunut. Mutta ihan hyvä. Joo, elikkä siinä todennäköisesti tuulestaa sen verran, niin mä otin sitä äänet pois ja katsotaan, jos mä pistän vaikka joku musiikin siihen. Elikkä se on tosakin on muuten aika hyvin jo lähtenyt, onko sitten jopa routa ihan sulanut. Sitten tuossa oli aikamoinen vesilätäkö ja ei oo enää, että tää on tuolla huiskalla kylvetty ja sitten on äästetty päältä, että ihan mielenkiintoinen nähdä mitä sitten tulee. Varmaan on kaksinkertaista kylvöäkin aika paljon kuin noin 30 metriä se kumminkin on säädetty se huiska, että se heittäs niin. Mutta eipä siinä nyt ainakaan vielä tuossa päisteessä, kun siinä on enempi lunta, niin ei ollut mitään tapahtunut. Mutta kyllä mä oon kuullut, että tuossa on niinku kovemmat isännät ja on pistänyt viskoja perään sun muuta. Onko Nestorilla jotain mietteitä tästä? On. No mitäs mietteitä Nestorilla? Näyttikö hyvältä? Näytti, mutta siinä on jotain. Hepätettiin niin, että tulee viijaa. No niin. Olet toivonut, että sitä viljaa tulisi kuitenkin. Niin. No niin, joo, eli kotona taas ja ollaan noita Ei tarvitse. No, käykö sä hakkeen? Mitä? Ei, kun käy sä hakkeen. No, et sä sitten tarvitse hanskoja. Niin tosiaan, että tää on nyt kunnossa, että tällä saa ei muuta kuin kovaa ajoa, niin se on siinä ja sitten pistää vielä toi toinen. Se on nyt uusi meille, niin toi se yhdistelmä vie kuntoon. Ja sitten annetaan Nestorin kuvata. Katsotaan mitä höpötystä se tulee. Mennään ensin katsomaan tuon rekkahallissa kaikki kunnossa. Yes. Joo.
Eli vanha tuttu Optumi. Katsotaan lähteekö käymään. Radio pois. Lähti! Lähti! Yes! No hyvä! Eikä sit... Toimiikohan tää? Noi. Joo, ja sitten on... Kase Magnumi. Tääkin lähti käymään. Siis tää on hyvin... Hyvin samanlainen. Monen näköisiä vikaa koireja aina tulee kyllä käymään, mutta kyllä ne siitä sitten häviää. Vähän aikaa täytyy varrota. Laatikko lämpiää. Mitäs sä tykkäät, Nestori, tästä kaseraktorista? Tästä kaseraktorista? Paljon mukavaa. Onko paljon mukavaa? Mä voin tässä muuten nousta. Tai ei vähän aika. Joo, vähän aika voi olla siinä. Joo, ja sitten tosiaan niin tommonen tuli kans hommattua. 25 kuutioinen kolmeakselinen. Siinä on vielä pikku laittamista, esimerkiksi tommonen boksikin. Se ei ehkä oo semmonen mitä kuuluu olla, niin tehdään siihen. Todennäköisesti tulee tähän semmonen, taikka sit johonkin tähän näin tulee semmonen nätti. Ja tietysti tohonkin olisi hyvä pistää semmonen alumiinilaatikko pistää tohon. Tai jotain. En tiedä vielä. Joo, tämmösiä ne on nykyään tai kuulemma. Näköhän tosta. En oo vielä pahemmin ajellut tällä, niin ei tiedä. Millain mikäkin toimii, niin... Onko se sun kaveri? Joo. Okei. Okay. Se pystyy olla tässä kasessakin. Oho. No niin. Jahe. Sitten mentiin. Istu hei alas. Niin. Muuten hei, katos Nestori, tosta sitten aukee ovi. Joo. Älä pidä siitä kiinni, sit voidaan tippua. Joo, istu. Toi on ehkä... tommonen vaunu on kans ja millä ajellaan. Tommonenkin myös. Joo. Me otettiin kaikki kakka. Eiks se ostettu? Ja kaikki kakkat. Eiku kaikki kakkat. No ei mennyt ihan kaikkia. Meillä on vaan näitä romuja. Sitten tommonen on vielä. Käydä vasemmalle. Käydä vasemmalle. Hyvä. Käydä vielä. Vielä. Nyt hyvä. Siinä. Käydä takaisinpäin. Vielä vähän. Hyvä. Sit suorista. Hyvinhän se käy. Älä enempää käännä. Sitten tänne vähän. Joo. Hyvä. Mä osaan niinku tätä ajaa. No niin, osaat. Mä saan jäädä eläkkeelle. Sä saatkin. Saanko jäädä? Joo. Mä luulen, että joku on eri mieltä kyllä. Tähän meidän piti. Nestori osas. Jee, yeah, mutta...
Nonne. Mua ei satu. Joo, tosiaan niin toi boksi pitäis vielä tehdä tässä uusiksi ja mä luulen, että Xenon vaihtuu lediksi ja monen näköistä toi on täynnä. Todennäköisesti nauran paskaa toi. No. Että niinku on tässä nyt vielä pikku työmaa. Nauran paskaa. Että toi. Ja monta lajia ollaan tehty, että. Ja tietysti toi puuttuu vielä toi. Multainta ei olla vielä edes nähty, että mikä työmaa siinä on, että se saadaan toimivaksi. Mut joo, semmonen. Semmonen vekoti. Mä en tiedä, toi tulee aina välillä tommonen, jos joku tietää. Suspended axle fault. Ja välillä se oli pois ja nyt se on taas tullut. En mä tiedä, mahtaako se, tekeeköhän se jotain vai eikö se tee, että mä en oo huomannut mitään. Tekeeköhän toi nappia? En tiedä. Ehkä se joskus selviää. Joo. Tää on hieno ja on sivulasin pyyhintä ja on Amerikkaa. Ja on nokkapeltiä. Säkin haluat. Se on varmaan niin alhaalla joku se tulee. Nosta ylöspäin. Joo. Näköjään. Varmaan on moottorin paluupiiriä mietitty täällä jo. Onkohan tää ryömintä osakin? Tulee näköisesti. Joo, semmonen. Sikato, tämä ei vä. Tää on muuten ei saa. Noni. Jos on pimeetä, niin tää on. Jos on aurinko, niin tää on teetä. Joo, silloin tarvii. Nyt on aurinko. Joo. Älä riko. Joo, niin ja ällää tulee tietysti kans tohon noin vielä ja semmoista pikkusta. Eks niin, Nestori? Niin. Joo, semmonen vielä, että kyllä niinku tää on yllättävän pitkä tää pytty kyllä, kun tätä niinku tästä ruppee sitten katsomaan, että siinä tulee, tohon pistää nokkapainon ja sitten vielä kun tohon pistää multaimen, niin kyllä siinä tulee. Kyllä tässä on niin monen näköistä semmoista pikkusta Pohjanmaan murhetta ollut, että ja sitten. Nyt on kattonut, toi pääsiäismunia. Onko käynyt pääsiäispupua? Joo. No niin. Katso. No mä oon nähnyt ne kyllä. Ja sitten nyt kun huomattiin, että siinä on tommonen koukun kuluttaja, niin. No mä oon nähnyt ne. Niin, niin sitten todettiin, että siirrymme sitten kuulla aikaan kanssa samalla, kun tuli tommonen. Niin, niin semmoista. No mitä? Niin ja siis sitten kun tosiaan tossa oli ylimääräinen kolmitieventtiili tuossa livakassa, niin se asennetaan tohon, noin tohon. Niin kuin tohon. Ja siitä lähtee sitten letku tohon. Ja saadaan sitten niin kuin siitä ohjattua, että saa pumppukuormaimen kanssa tyhjennettyä, että se tulee nyt sitten niin kuin uutena vielä tähän näin, että väsätään semmosikin. Nyt niin kuin pitäisi jonkun verran vissiin vetoletkun levitystä tehdä ja niin päin pois, niin tehdään nyt kaikki sitten valmiiksi. Joo, se oli semmonen päivä, taikka ei nyt päivä vielä ohi, mutta mä ajattelin, että kyllä siinä videon aihetta taas jo oli, että pidetään tänä
lyhyenä videoja. Ja tuossa noin soittelin parille kaverille ja vahvasti epäillään, että se on pari viikkoa ja sitten ruvetaan rajuusti ajamaan lietettä ja niin päin pois, että kyllä se kevät taas sieltä tulee ihan väkisin, niin ihan hauska, että täytyy saada vehkeä kuntoon. Tosiaan vetolet kun leviti, mä ajattelin, että jos kahden viikon päästä suurin piirtein sen tilaisi, että se tulisi. Syysviljoilla aloitetaan ja pitäisi joku varmaan, mä arvioisin, että joku about 100 hehtaaria ajaa. Ja joo. Tuossa on vähän viljelysuunnitelmiakin tehnyt, niin semmonen uusi yhteistyökumppani tuli tohon noin Junttilasta, niin otettiin uutta ohransiementä. Me ollaan testattu, en nyt muista edes, tässä on varmaan aika oikein pistää vähän ylös, mutta mä veikkaan, että 15 tai 20 erilaista ohraa, ja kyllä se vanille jotenkin vaan tuntuu, että ehkä se paras on niin kuin niistä ollut, mitä on testannut. Planeetti ehkä hyvänä kakkosena, mutta kyllä se vanille mun mielestä, ainakin se on nätempi kattella ja mun mielestä tasaisempi. Niin nyt tulee Junttilasta tulee jotain uutta testiä, mutta muuten mennään kyllä ihan puhtalla vanillella, kumminkin ohra pääkasvi on. Niin toi. Nyt tulee uusi sieltä sitten testiin. Semmonen. Ei mitään. Aurinkoisia kilometrejä.